Työntekijäksi puuteollisuuteen koulutus sopii sinulle, jos haluat lyhyemmän opintokokonaisuuden kautta työllistyä nopeasti puualan teollisuuteen. Koulutuksen aikana suoritat ennalta määritellyt 2 tutkinnon osaa. Puusepän alan tuotteen valmistaminen sekä työskentely teollisessa tuotantoprosessissa. Koulutus on monimuotokoulutusta. Opintoihin kuuluu niin lähiopetusta, verkko-opintoja kuin työelämässä oppimistakin. Puusepän alan tuotteen valmistamisen opinnoissa hankit osaamista puusepän työhön lähipäivien aikana sekä itsenäisesti verkossa opiskellen. Saat oppia muun muassa puutuotteiden suunnittelusta sekä niiden valmistuksesta, pintakäsittelystä, CNC-ohjelmoinnista ja koneistuksesta. Lähipäivien koulutuspaikka sijaitsee Teuvalla, jossa on myös mahdollisuus majoitukseen. Toinen tutkinnon osa, työskentely teollisessa tuotantoprosessissa, suoritetaan työelämässä oppimalla. Työelämässä oppimisen paikkaa haetaan koulutuksen aloittamisen jälkeen heti alkuvaiheessa. Koulutuksen aloitus on 2 kertaa vuodessa ja sen kesto on noin 5 vuotta. Haku tapahtuu TE-palveluiden kautta. Juuri nyt ahkeralle alan osaajille on kysyntää yrityksissä. Hae siis rohkeasti opiskelemaan Suomen yrittäjäopistolle.